sitä kautta emme voi tehdä sitä. Mutta me olemme kaikki vankeja. Isä, äiti, kaikki. Ja sitten se oli helppo. No hyvä. Sitten ei. Siis, mutta kävi, niin se oli vain niin kuin sotasuunnitelma. Mutta sitten kun mentiin siellä, ei kukaan itse asiassa painossa omassa. Suomessa asuvien somalien suhtautuminen ympärileikkauksiin on muuttunut reilussa 10 vuodessa. Sukuelimiä silpovaa faraoleikkausta ei kannateta, vähemmän silpovaa niin sanottua sunnaleikkaustakin entistä vähemmän. Ympärileikkauksia ei myöskään nähdä islamin uskoon kuuluvana. Se on muuttanut parempaan suuntaan, todella niin kuin kielteisemmäksi. Ne eivät niin kuin enää niin kuin pitää kulttuurisen tai uskonnollisena asiana, vaan ihan selkeästi kyseenalaistetaan ja ymmärretään, että se on tarpeeton. Se on muuttunut, koska meillä Ihmisoikeusliitossa on kotanainen, joka on pitkään, niin kuin 7 vuotta tehnyt koulutustyö, ja tämä koulutus tarkoittaa sekä viranomaiset ja myös maahanmuuttajat, jotka kuuluu tämä perinne, että heillä annetaan tietoja, tämä terveet haito, tämä terveet riski, ja myös, että uskonto, koska monet luulee, että ympärileikkaus on uskonto, ja siitä annetaan myös tietoa, että tämä ei missään Koranin mainittu, tämä ympärileikkaus. Vaikka niin kuin nämä aikeet ja ihmisten niin kuin ajattelu on muuttanut, niin ei välttämättä tarkoita sitä, että ei tapauksia tule eikä kukaan voi antaa takuuta. Ja sen takia tämä valistustyö täytyy jatkaa. Vaikka mä en hyväksy siitä kaikki väitteitä, mitä on sanottu, että on vaikeuttanut synnytyksessä ja myöskin eli on aiheuttanut eli kuolemassyy ja niin edelleen. Mä en hyväksy tämä ympärileikkaus, varsinkin tämä vaaro. Ja siis Jumala ei turhaan antanut mitään ylimääräistä eikä mikään epäpuhdasta. Että jätetään tytöille sellaisen, jonka Jumala on luonut. Ja sitten seuraa idiotismia oikein kunnolla, saatana. Täällä Suomessa käytetään tämmöiseen kielenopetukseen rahaa. Voisi ottaa pikkusen kriittisempiä kannanottoja. Asiasta jatketaan siis torstaina Silminnäkijä ohjelmassa ja perjantaina Ylen Nenäpäivä-lähetyksessä. Mutta tässä olivat ajankohtaisen kakkosen aiheet tänään. Niinpä, ajankohtainen kakkonen ei osaa ottaa kantaa asiaan kunnolla ja sanoa, että perkele ympärileikkausrikollisen tulos Suomesta. Täällä ei tarvita ympärileikkaa rikollisia. Takaisin sinne, mistä ovat tulleetkin, perkele, keskisormeen. Saatana. Keskisormeen, saatana, sodan runtelemille, perkele. Pysyköön siellä, missä on saatana tilaa. Suomi suomalaisille ja nälkäpäivä haistakoon pitkän paska. Selvä. Tuliko asia selväksi? Suomi suomalaisille. Tiistaina ajankohtaisen kakkosen kasvatusilta. Kasvatusta kaikille. Keskisormeen, saatana, tämmöisille runkeille. Asiaan pitää ottaa selkeä kanta. Ympärileikkausrikollisen tulos Suomesta. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Muistakaa tämä.